karhutarinoita takametsästä. Tämänkertaisella jaksolla ei ole nimeä. Niin, ihan tosi. Oh, hello, it is very good day today. No mitä helvettiä sinä teet täällä? Me is from Britain and I have an idea for you. Yrität sä myyä mulle jotain? Yes, I will sell you something. Eiks toi oo sun auto? No, that is not... Jaha, mitäs ne pojat täällä tekevät? Jos sä alat tulla selityksiä, niin kohta pamahtaa. Minä täällä teen mitä? Me is from Britain, me is a... Mitä helvettiä? What is this? Ehkä ne on viattomia. Hopsista, ups! Se on vain suhari! Oh, it is very bad file. Big file, epic file. Me is from Britain, and we do not have epic file here. Anteeksi, minä tulin pyytämään teiltä anteeksi. Mikäs salkku se tämä on? Mitäs täällä on sisällä? Voihan! Tämä on näköjään joku uskovaisten pyhä kirja. Ei mulla mitään käyttöä tämmöselle paskalle oo. Minä tiedän, mä voisin käyttää näitä sivuja paskapaperina. Tämän jälkeen minulla on varmasti pyhä perse.